Mä oon Koiviston Ville. Tää on toiminut Provinssin tuotantopäällikkönä vuodesta 2017 ja nykyisin sitten teen kaikenlaista muutakin. Et mä teen nyt Olympiastadionin korsettien tuotantoa ja tässä vuosien varrella on ollut Malmilla Ed Sheeranin konserttia ja Cheekin Mäkimuttu Valot sammuu -päätöskonsertteja. Et on ehkä erikoistunut massatapahtumien tuotantoon. Meillä tuli silloin, oliko se 2019, kun Rumpusen Sami, meidän festivaalijohtaja, oli into Seinäjoen hankkeen kautta työpajassa, jossa oli sit eri ideoita, mitä pystyisi testaamaan festareilla, ja siellä tartuttiin tähän 3D-talon ideaan, että et mallinnettaisiin ja ennen kaikkea tehtäisiin VR:ään meidän aluesuunnittelua ja kehitettäisiin sitä puolta, ja se oli tosi kiinnostavaa. Nähtiin siinä tosi paljon ja nähdään edelleen tosi paljon mahdollisuuksia. Et sen lisäksi, että pystytään suunnittelemaan rakentamista ja alueen niin kuin toiminnallisuutta paremmin, niin sitten nähdään siellä paljon myös niin kuin kaupallisia puolia. Ja on kyllä ollut kiinnostavaa pari vuotta. Ja erityisesti ehkä kun festivaalia ei päässyt tässä toteuttaa koronan vuoksi. Se on ollut kivaa puuhaa sinä aikana. Jo useita vuosia ennen tätä mietitty, että meidän pitäisi löytää joku työkalu sitten alueen mallintamiseen 3D:ssä. Että me ollaan päästy aika pitkälle siinä 2D-suunnittelussa ja sen kanssa oltiin ehkä tien päässä, että me saadaan kyllä tehtyä se festivaali 2D-kartoilla ja mä saan piirrettyä sen alueen niin tarkasti kuin noin niin kuin teknisesti tarvii. Mutta se, että me pystytään mallintaa, mutta monesti tilanteessa meidän pitäisi pystyä vaikka kumppanille viestimään, että tolta toi teidän niin kuin standi näyttää tossa paikassa, ja sitten tässä on tämä toinen vaihtoehto, kummasta tykkäätte enemmän. Tai me mietitään vaikka jotain ihan, että mistä lavalle näkee, niin mistä positioista, niin se on tosi iso lisä siihen kyllä ehdottomasti alueen suunnitteluun. En mä tiedä, onko siis mikä niistä on suurin. Tietyllä tavalla aina helppo sanoa, turvallisuus on kaikista vakavin ja tärkein asia, mutta siihen turvallisuuspuoleen lopulta niin kuin saattaa riittää aika pitkälle ne 2D-kartat ja ihan puhtaasti se, että missä on pelastusmetrit kunnossa ja missä ei. Mutta kyllä siihen turvallisuuspuoleenkin totta kai tuosta on paljon hyötyä. Mutta kyllä jollain tavalla se kaupallisen puolen kehittäminen on se tapa, millä me on lähdetty ehkä ajattelemaan, että tästä voisi olla niin kuin, tämä voisi maksaa itseään takaisin ja jopa tuottaa rahaa sitten jossain kohtaa. No esimerkiksi vaikka ennen festivaalia, että alueeseen tutustuminen, että mallinnetaan ja kuvataan meidän vaikka aluetta täydellä, niin täytänä festivaalipäivänä, ja sinne pääsee esimerkiksi olemaan osa sitä täyttä festivaalipäivää jo ennen tai jälkeen tapahtuman. Se on yksi. Ja siellä voi tehdä vaikka sellaisia asioita, mitä ei normaalisti festivaalina pääse tekemään. Liukumaan pääkentän yleisön yli tai näkemään jonkun jo pois menneen artistin vaikka meidän päällä tai jotain tällaista. Että kyllähän sellaisia kun ollaan VR:ssä, niin skaalahan on niin kuin mieletön oikeasti sitten, että mitä sillä voi tehdä. Ja se on mun mielestä sen paras puoli, että josko mä suunnittelussa mä eniten mietin, kuinka tämä asia voidaan tehdä oikeasti sitten sillä paikan päällä, kuinka tämä voidaan oikeasti tuottaa sinne Törnävänsaareen, niin VR:ssä tämä ei ole. Jos se tehdään VR-kokemukseksi, niin tämähän ei ole rajoite, vaan pystytään niin kuin mennä sen yli ja tekemään jotain aivan muuta. Me tehdään nykyisin meidän aluesuunnittelua Vectorworks-ohjelmistolla, joka on sitten taas tämmöinen niin kuin alan standardiohjelmisto, jolla piirretään CAD-DVG-maailmassa sitten sitä niin kuin teknistä piirtämistä. Ja sitä voidaan piirtää joko 2D-nä tai sinne voidaan lisätä 3D-elementtejä. Me vaikka lisätään sinne niin 3D-elementtejä, jota päästään sitten pyörittää siellä valan oikeassa perspektiivissä 3D-nä, mutta lasit päässä me ei ole sitä testattu. Ymmärtääkseni sekin on mahdollista siinä ohjelmistossa, mutta sen toimintaperiaate on sikäli eri, että niitä Design Spacessa ajatuksena on se, että me rakennetaan oikeasti VR-lasit päässä niitä asioita sinne kentälle. Ja se on ollut ehdottomasti se alusta asti meidän isoin haaste sen ajat, niin kuin
kun me ollaan ajateltu sitä, että miten me pystytään oikeasti rakentamaan sitä festivaalialuetta, niin se on ollut ne lasit päässä niin kuin tosi haastavaa, koska siinä on se käytettävyys ollut iso haaste. Ja sitä on jonkin verran pystytty taklaamaan, mutta kyllä se edelleen on tuon ohjelmiston niin kuin isoin kompastuskivi, että jos puhutaan sellaista, jos mennään yhtään teknisempään ja tarvitaan yhtään tarkempaa mallinnosta siitä alueesta, niin se kannattaisi tehdä jossain muualla ja tuoda sitten sinne ohjelmistoon ja se malli. Mutta ehdottomasti isoin hyöty siinä taas on se, että siellä on se lasit päässä se oikea Törnävän saari ja kaikki siellä olevat objektit ja puut ja vedet ja pensaat. Se on niinku siihen malliin jo itsessään palaa mielellään. No nyt vaikka kun 22 tehdään oikeasti festivaalia, niin kyllä mä oon niinku pari viikon välein käynyt tuolla tarkistamassa, että miltä tää suurin piirtein näyttäisi. Mitä mä oon suunnitellut toisessa softassa, että miltä tää suurin piirtein niinku näyttää tää paikka. Ja kyllä se resurssi, että mä en matkusta Helsingistä tänne Seinäjoelle, niin kyllä se on vähentänyt muutaman kerran matkustamisen tässä kohtaa. Ja sen mä näen niinku tietenkin isoimpana hyötynä tässä tämän hankkeen aikana. Pyritään kehittämään sitä osaamista ja tekemään tarkempia malleja siitä meidän alueesta. Ja tarkempia malleja niin kuin sikälikin, että saadaan se alueen pohja-aineisto, joka tämän hankkeen kautta on saatu, niin kuin tehokkaaseen käyttöön. Et kyllä se on ehdottomasti sellainen, mikä kehittyy koko ajan. Ja nyt me tehdään meidän ensimmäistä vuotta siinä Vectorworks-maailmassa, josta jää sitten jälki tämän kesän jälkeen, ja meillä on valmis pohja siinä, niin se tavallaan sen päälle on hyvä rakentaa, ja sitä päästään sitten niin kuin kehittää sitä osaamista eteenpäin. Että kyllä mä näen, että ensi syksynä toivottavasti seikkaille lasit pääsi sit siinä Vectorworksissa piirtämässä siinä kartassa, joka sitten taas on niin kuin yhdistetty siihen tämän hankkeen kautta saatu 3D-pohja-aineistoon, niin se olisi semmoinen unelmatilanne, mikä mä näen, että se on ihan mahdollista vaikka syksyn. Lähes kaikki ammattikalusto, mitä on lavoista aitoihin ja barrikaadeihin ja kontteihin YMS, niin löytyy. Et kyllä lähtökohtaisesti nykyään kaikilla niin kuin firmoilla, jotka noita tekee, niin löytyy ne assetit valmiina. Ja sitten aika pienellä kynnyksellä niitä myös siis sitten tehdään. Et kyllä tuolla varsinkin, kun tehdään tuosta Olympiastadion koko luokan tapahtumaa, niin se tehdään lähtökohtaisesti sinne sillä Vectorworksilla suoraan 3D-maailmaan. Ja niin kuin kaikki palikat, mitä ei löydy, niin sitten ne mallinnetaan. Et se on ihan sillain selkeää. Mutta ne tehdään monesti myös semmoisista palikoista, että ne löytyy. Et ne on vuokrakamaa, joka kiertää maailmaa. No en sano, että ne on vieläkään hallussa ihan kauhean hyvin. Pystyn toimimaan tuossa ympäristössä kyllä, mutta tosi siis itse opiskelemalla ja kokeilun ja erehdyksen kautta siellä niin kuin sen softan kanssa pärjää. Ja tietenkin näkemällä esimerkkejä, että minkälaiset suunnitelmat jollain brittiläisellä teknisellä piirtäjällä on, kun se laittaa mulle ne kuvat Ed Sheeranin konsertista, niin siitä oppii aika paljon, kun se laittaa ne kuvat, että okei, sä teit sen tollain. Niin sit itse oppii paljon siinä sivussa. Mutta kyllähän toi, sit kun puhutaan noista ihan teknisistä piirtäjistä, niin sehän on sitten jo niinku, se on eri maailma, ja en mä ajattele, että mun tarvitsisi missään tapauksessa semmoista osata tehdäkään nykyisessä ammatissa. Ne on sitten erikseen ne ihmiset, jotka piirtää vaikka ne lavat sen mukaan, miten designer haluaa ja näin, niin se on eri peli. Kyllä kuulee paljon esimerkkejä, on jotenkin kokenut esimerkkejä, että joku suunnittelija haluaa jonkun asian tietyllä tavalla, mutta sitten ei välttämättä ole ymmärrystä jostain, kuinka paljon pitää olla pelastusmetriä tai kuinka paljon ihmisiä tästä voi kulkea, jos sä sijoitat tähän näitä kalusteita tai ihan tällaista niin kuin tapahtumatuotannon osaamista, niin on paikkoja, joissa niin kuin se saattaa mennä huti ihan sen takia, että kun eihän voi näyttää hienolta siellä kuvassa ja voi tehdä vaikka kuin upeita juttuja, mutta sitten se todellisuus voi olla eri sitten, mutta kyllä sillain useimmat tyypit, jotka noita tuollaisia isompia keissejä tekee, niin kyllä niin kuin myös tietää sen, että ne on sen verran tehnyt, niin ne on kokenut sen yrittämisen erehdyksen kautta varmaan ne käynyt läpi, että mitä voi tehdä ja mitä ei.
mutta kyllä ehdottomasti se olisi tärkeää, että se osaaminen olisi edes jollain lailla siellä tapahtumatuotantopuolella, että pystyy vaikka kommentoimaan niitä kuvia, pystyy vähän piirtämään niitä omia ehdotuksia, että mun mielestä tämä kannattaisi tehdä nyt tällä tavalla ennemmin, että pystyy käymään sitä keskustelua, koska se on enemmän menossa siihen, että mä saan kuvat, mä muokkaan niitä kuvia, mä laitan kuvat takaisin, ja jos on jotain kysymyksiä, katon niistä kuvista, että siellä ne on ne sammuttimet vaikka paikallaan. Selkeästi enemmän ja enemmän menee kommunikaatio siihen, että ei ole mitään checklistejä tai mitään, että menee vaan piirrokset ja sitten sen mukaan eletään.